Sinulla on yksi uusi viesti. No, se on tupla tässä, moro. Pitäisikö sitä ottaa pari päivää tässä näin? Koko viikon venaa, et pääse tinaa, eikä sitten fiilis kukaan pysty pilaa. Pakko ottaa oma tilaa, ei mustat sukat jalas, vaan puhtaan valket lilaa. Jyrsän puhtaaks konsit, kun kärki kiiltää niin et pystyy peilaa, on valmis lyömään ne tonttiin. Katse betonin harmaaseen horisonttiin ja olla valmiit laittaa koko klubin remonttiin. Onhan sitä hieman ennenkin maisteltu, ei tällä posen riitä korkkien haistelu. Kun kassis lukee alko, niin se alko ja se lakkaa sitten vasta kun ei oo enää lakkaa. Muta kun fledaat vai mitä sä kelaat, kun HV puske talo maalataan isolla telaa. Suti, aina päätyn asti ennen kuin delaan. Se ei pelaa, kuka pelkää melaa. Bro, missä menee tyypit? Jätä koti lyylis. Viin on kiva fuck, mä hoidetaan tää tyyli. Tästä tilas tulee tyyris, tuu nopea alas, pihalla on jo kyyti. Joo, aloitetaan pyynti, alkaa kirjoittaa se lyyti, kun sitähän ne pyysi. Sunnuntaina pestä liikapyykit ja syyskin, mut älä nyyhki. Ei oo tieto paremmasta, kos viin on kiva fuck. Tupla L-bari tiskil, tänään nousee meno kattoon niinku hissil. Kun äijät painaa riskil ja ravisuttaa mestaa, se on sata varmaa, et mun koirat ei fleksaa. Paskan aiton ja ne ei pumpa hoppii. Tänä isos näytille jääty mikki koppii. Ja kahden markan kaiverit nuolemaan näppi. Niin kuin Liisan puisto sanoi, siistii räppi. Ai ettei enää lähtis, no mitä hittoo. Juotetaan koko jengi runnit joku kippo. Ja olla minut issatas takas tutkalla. Uutta kierros kehi, miten niin ei uskalla. Tänään se on varmaa, et maistuu harmaa. Raha on halpaa, kun nostetaan malja. Se on vihko auki, on pika meidän klaanis. Olla aina puolet liikevaihdosta joka baaris. Bro, missä menee tyypit? Jätä koti lyylis. Viin on kiva fuck, mä hoidetaan tää tyyli. Tästä tilas tulee tyyris, tuu nopea alas, pihalla on jo kyyti. Joo, aloitetaan pyynti, alkaa kirjoittaa se lyyti, kun sitähän ne pyysi. Sunnuntaina pestä liikapyykit ja syystikin, mut älä nyyhki. Ei oo tieto paremmasta, kos viin on kiva fuck. Bro, missä menee tyypit? Jätä koti lyylis. Viin on kiva fuck, mä hoidetaan tää tyyli. Tästä tilas tulee tyyris, tuu nopea alas, pihalla on jo kyyti. Joo, aloitetaan pyynti, alkaa kirjoittaa se lyyti, kun sitähän ne pyysi. Sunnuntaina pestä liikapyykit ja syystikin, mut älä nyyhki. Ei oo tieto paremmasta, kos viin on kiva fuck.